Itämeri on meidän toimintaympäristömme ja meille on äärimmäisen tärkeää, että Itämeri voi hyvin. Viking Grace oli aikanaan maailman ensimmäinen matkustaja-alus, joka käytti nesteytettyä maakaasua polttoaineenaan. Ja nyt tästä tulee myös maailman ensimmäinen alus, joka käyttää mekaanista purjetta polttoainekulutuksen alentamiseen. Pyörivä roottoripurje muuttaa merituulta aluksen työntövoimaksi. Se alentaa pääkoneen kuormitusta, vähentää polttoaineen kulutusta ja alentaa kaikkia polttoaineen kulutukseen liittyviä päästöjä. Olen erittäin iloinen siitä, että tällä tavoin pystymme nyt vähentämään päästöjämme ja jatkamme sitä suomalaista purjelaivaa merenkulkua, jossa hyödynnetään tuulivoimaa myöskin tämmöisen uudenlaisen teknologian avulla.